No niin, hyvät lapsukaiset, toivotan teidät tervetulleeksi jälleen alkavalle lukukaudelle. Ja aloitammekin tämän syyslukukauden kaunilla hartaalla virrellä totuuden hetki. Totuuden henki, jona sinä meitä etsiessä. No niin, seuraavana puhuu sitten rehtorimme Erkki Raakanassu. Minä olen Breksi Erkki! Minulla on valtaa! Metrin mittaista mukavaa naista saat haimaansa kuin naisilla on vain vodu. Mitä hän sille pokelalle kuuluu? Erkki on vetänyt muutakin kuin reke. Ja rahnasta Erkki se kaikkee tekee. Kyllä Erkki naiset tuntee. Kyllä Erkki hurmaa. Erkki on kierrellyt maailmalla, poltellut tupakkia naisten alla. Rahnat on mennyt naisiin ja viinaan, Sambaaniin, Japaniin ja Kiinaan. Muutakin kuin reke, rahnasta Erkki.
että mie tykkään uimisesta. Näin mie roolaan. Täällä puhuu keskusradiosta. Teo Tärpätti vahtimestarinne. Kuka halvattu on mennyt pohkomaan komit? Minun Skoona-kombistani riekaleiksi. Onko tässä järkeä vai ei? Puhkajat on saatava!